Lasitehtaan Liisa ottaa maljakon. Lasitehtaan Liisa maalaa unikon. Ottaa uuden maljakon ja maalaa saman unikon uudelleen. Mä oon asunut suurimman osan mun elämästäni Kauklahdessa ja siinä aikana Kauklahti on muuttunut tosi paljon. Pieneen kylään on rakennettu paljon ja puretaan samalla vanhaa. Kuusakoski muuttaa Kauklahdesta pois ja vanha lasitehtaan rakennus puretaan sen myötä. Sen jälkeen sitä voi ihailla sitten vaan kuvista ja tarinoista. Mä haluan osaltani kunnioittaa historiaa ja Kauklahden mielenkiintoisia ihmisiä ja mä oon tehnyt lauluja Kauklahdesta ja kauklahtelaisista ja teen niitä edelleen. Lasitehtaan Liisa on kunnianosoitus lasitehtaan työläisille. Eikä kukaan kysy mitä kuvia sun sielussasi liikkuu. Eikä kukaan kysy mitä maailmalle haluaisit antaa. Kauklahti-aiheisissa kirjoissa on kuva lasitehtaassa työskentelevistä nuorista naisista, jotka maalaavat peräkkäisillä pöydillä suorassa rivissä lasisia maljakoita. Kauklahden lasitehdas oli tunnettu erityisesti käsin maalatuista lasiesineistä. Niitä pyörii kauklahtelaisten nurkissa tänä päivänäkin aika paljon. Lasitehtaan Liisa rakastui mestariin, miehen vanhempaan ja meni naimisiin. Muutti omineen ja oli hetken onnellinen niin. Lasitehtaan Liisa ottaa maljakon, lasitehtaan Liisa maalaa unikon. Ottaa uuden maljakon ja maalaa saman unikon uudelleen.